No niin, moikka. Tässä Aleksander taas vaihteeksi. Tänään me tehdään vähän paremmin broilerin koipireisiä. Mennään sit asiaan. No niin, ennen kuin aletaan itse kokkailuun, niin mennään sit aiheeseen, että mitä se broileri itse asiassa on. Se on itse asiassa tosi nuori lintu. Kyllä. Ja tässähän on se meininki, että vasta toisen maailmansodan jälkeen Euroopassa alettiin kasvattaa ja tuottaa broileri. Sitä ennen se oli taruolento. Ei ollut nimitys broileri niinkään olemassa. Amerikassa itse asiassa broilerin kehittely alkoi 1800-luvulla. Semmoinen teollisuuden näkökulma siihen. Tämänpäiväisessä reseptissä mulla on raaka-aineena piimää. Tämä on loistava, hyvä hapan tuote. Kananmunia. Itse asiassa yksi kananmunia. Rump mausteseosta. Sillä mä maustan koko ruoan, mun ei tarvitse lisätä mitään muita mausteita. Mä voisin käyttää irtomausteita, mutta siinä tulee se, että löytääkö kaikki teistä lähikaupasta niitä mausteita. Se on toinen kysymys. Sen takia rupmausteseos voi olla helpompi useimmille. Ja sit mulla on pieni paneeraus, joka tehdään ruiskorppujauhoista. Ja nimenomaan ruiskorppujauhoja, koska niistä tulee tummempi väripintaa. Ja tämmöisen kivan paneroidun koipireiden lisäkkeenä mä tarjoan vähän riisiä, parsaa, punasipulia. Katsotaan, jos sinne laitetaan vähän sitruunalohkoa. Mennään sitten kokkailuun. No niin, nyt on taas vaihteeksi kaupassa käyty. Sitten voitaisiin alkaa kokkaamaan. Mennään asiaan. Eli tämä resepti alkaa sillä, että mä rikon kananmunan piiman joukkoon ja maustan sen siipikarjan, eli broilerin koipereiden siitä. Joka puolet kunnolla ja mä voin kesken reseptiin muutaman kerran pestä kädet, kun mä käsittelen raakaa siipikarjaa tässä. Sitten astiaa tumma korppujauho, jossa me paneroidaan tämä. Ja sitten isketään pannulle oliiviöljyä, missä paistetaan tämä koipireisi. Ja katsokaa, että sitä paneroita joka puolella, silloin siitä tulee tosi hyvän makuun ja hyvän tuntunen suuskin. Sitten vähän laventeliä ja rosmariinia sinne mauksi, ennen kuin nostaa koko pannu uuniin. Teillä voisi olla leivinpaperi ja pelti, minkä te käytätte. Mä käytän pannuun, niin säästyy leivinpaperi. Sitten laitetaan riisi kiehumaan ja otetaan parsasta vähän kantaa pois, naputetaan ja sekin laitetaan paistumaan. Ja toki sinne vähän oliiviöljyä tarvii tietenkin. Mulla on tässä parsan seurassani jonkun verran kans laventelia ja punasipulia. Ja tärkeä on, että leikataan se punasipuli vähän grovimmin, koska se on tarkoitus kypsyä kuin parsan seurassa. Se on tarkoitus olla niin pientä. Sitten nämä koipireidet on ollut uunissa semmoisen 40 minuuttia. Nyt on rapeeta, hyvää ja loistavaa. Aletaan koko lautaselle vaan kaikkea. Ja lopuksi vähän sitruunaa koristeeksi. Ja mä laitoin toisen annoksen vielä tummen lautasen näkemään, miltä sekin näyttää. Niin, eli nyt kun ruokat on valmiiksi, laitetaan vähän sitruunaa, aletaan syömään. Näin. On hyvä. Se on tietysti mitä. Mä alan syömään ja se on ensi kertaa. Ciao ciao.